Huomenta päivää. Tosiaan herännyt tuossa no, vajaa tunti sitten. Kello tulee 11. Meni vähän aikaisen taas. Herran Jumala, nettilytsattiin pitäisi kyllä mennä. Oli taas niin hauskaa, että nukkuminenkin meinas unohtu kokonaan. No. Kuolema koittaa unimella tuo, miten se meni? Se olisi 22. päivä. Tänään pitäisi käydä sitä mutsilla. Sitten pitäisi tehdä joulutorttuja tänään. Ja sitten pitäisi käydä vielä mummilla ja papalla. Siinä olisi nyt ohjelmaa sitten tälle päivälle. Ja joo. Joo. Tosiaan eilen Mika aloitti striimin joskus 12 aikaa. Mä olin jo silloin ihan kypsän kaura, että vois mennä nukkumaan, mutta toisin kävi. Ja mä olin siinä tiletsätissä sitten puolet striimistä ja puolet streamin puolella. Ja sinne lopettelin joskus. Mitäköhän olisi ollut? 4 huijakaan. Vissiin. Jonka jälkeen se menti vielä tiimin chattiin. Jaha, sontaan. Ihan järjetöntä. Ei se mitään. Onneksi nyt se edes noin ton verran nukuttua. Olisiko nukuttanut enemmänkin? Ei sen puoleen. Ei sen puoleen. Mitäs muuta? Eilen tosiaan käytiin sen kaupungilla. Pukiklassikko tapahtuu alkoi 2:00. Ja itse pukiklassikko matsi alkoi vasta 4:00, niin ei me jäädy kattoo sitä sitten kun yksi erä. Se nyt vaikutti ihan hauskalta. Hauskalta jutulta, mutta ei jaksettu sitten, eikä ehdittykään jäädä siihen. Paneltiin siitä sitten kaupunkiin ja nähtiin pojan kummitati ja tollain näin. Niin siinähän se oli sitten. Ja sitten tultiin tosiaan himaa ja oltiin vaan ja tollain. Mut tästä tämä sunnuntai sit lähtee. Tiedä sitten mitä tästä päivästä tulee, mutta ainakin nyt sukulointia ja torttujen tekoa. Ja joo, tosiaan vaan nyt vajaa tunti sit herännyt, niin siksi mä näytän täältä. Aamu 3:00 vielä. Ja jäädätä sen häirintäkin näin. Ja lähdetään tosta 22 on... Missä? Hetkinen, tuo. Kaikki loput tässä näin. Tuolla. 22, no, lahja. Onko täällä tuuri? No, pitäis olla se 7 ja niitä on se. 1, 2, 3, 4, 5. No, toivoja on menetetty vielä lippujen ja sydämien suhteen. Mutta. Ei siinä. Me lähdetään, aletaan valmistautua pikkuhiljaa sinne mummille ja papalle lähtee varmaan tässä jo.
Ei kun eka me käydään mut silloin, joo. Ja sen jälkeen mä lähetään sinne mummille ja papalle. Joten tältä päivältä tämä sessio oli siis tässä. Joten se on morton kiinni.